puoli metriä. Tarvitsee nyt noin 108 metriä ja me jännäämme. Kyllä ja pitkälle menee. Siinä saattaa olla jopa maailmanmestaruus hyppy. Se menee 108 metriin ja nyt jännätään. Nyt jännätään, onko siinä maailmanmestari vai ei. Törmäseltä me odotamme nyt samanlaista hyppyä kuin ensimmäisellä kierroksella. Toipperhän hyppäsi toisellaan 114,5, sai 132,5, on kärjessä 262,4. Nyt pitäisi tulla jälleen sellainen 115 metrin leiskautus, ponnistus paikallaan. Ilmalento on rauhallinen ja hyvä. Ja pituuttakin kertyy, siinä tulee melkeinpä uusi mäkiennätys. Jokkeri Törmänen on tänään taistelemassa jopa kultaisesta mitalista. Neljän parhaan hyppääjän joukossa kolme suomalaista. Taideet ovat kovat, mutta Jari on kestänyt ne ennenkin. Jari polkee 107 käsittääkseni. Jari Puikkonen menee johtoon 218,5 pistettä. Nyt katsomme, mitä Jyväskylän poika tekee. Alku hyvä. Lentää tyylikkäästi. Kultamitali Suomessa, se on varmaa, ei mitään epäselvyyttä. Jänykänen katsoo keskittyneesti. Hän lähtee kohti hyppyrin nokkaa. Pientä tuulevirettä on ja näin lähtee. Matti ponkaisee tyylikkäästi ja tulee olympiavoittoon. Siinä on yksi mäkiurheiluhistorian suurimpia. Matti Nykänen räjäyttää täällä suomalaiskatsomon ja koko 50 000 henkisen katsomon hurjaan riemuun. Ja nopea laskutoimitus kertoo, että Matin ei tarvitse hypätä kuin tuollainen 98-99 metrinen, niin kulta on kotona. En tiedä, minkä verran Nykänen on tietoinen tuolla mäenharjalla tilanteessa, mutta olen varma, että hän panee kaiken sittenkin peliin. Nyt tulee Matti Nykänen, viimeinen hyppy, 90. Kulta tulee Suomeen! Se tuli sillä hypyllä, sillä tuo 100 metriä rikkoutuu. Ja Suomi on voittanut, Nykänen on voittanut. Suurenmäen kulta tulee Suomeen, 107 metriä. Mahtava suoritus, ylivoimainen voitto. Gold medalist. Finland. Venäjällä, Egyptillä, Panama. Matti Nykäsen uralla oli arvosaavutuksia tätä ennen lähes täydellisyyteen asti, mutta yhtä puuttui. Mäenlaskun pituusennätys oli vielä lyömättä. Kilpailujen virallisissa harjoituksissa Nykänen hyppäsi 182 metriä ja ylitti metrillä tsekoslovakian Pavel Plotin entisen maailmanennätyksen. Itse kilpailuissa rävähti sitten täysosuma, Nykänen laskeutui 185 metrin kohdalle kansanhuutaessa täyttä kurkkua.